Tuulivoimayhtiöt, kun ne markkinoi näitä hankkeitaan, ne yleensä aina kertoo, että kuinka monen talon lämmityksen tällä taikka näiden voimaloiden tuotolla vuosittain voi niin kuin tuottaa sähköä. Mutta se juuri on tämä se ongelma, että he eivät kerro sitä, että pitkiä aikoja monet niistä taloista voisi olla kylmänä, jos ne olisi sen tuulimyllyn varassa. Eli on niin kuin hyvin tärkeää tässä tosiaan muistaa tämä, että tässä kysymys on sattumaa energiasta, jota tulee hyvin niin kuin vaihtelevalla välillä. Viime viikolla taisi olla yksi päivä, että tuulivoimaloiden tuotto Suomessa oli alle 30 megawattia hetkellinen kokonaisteho. Ja kun ajatellaan, että tämänhetkinen teoreettinen maksimiteho on 9000, niin puhutaan 0,3% tuotosta siihen nähden, mitä pitäisi olla mahdollista. Niin tämähän on ihan järkyttävää tämä tehon vaihtelu. Ja muun yhteiskunnan ja verkon ylläpitäjän pitää tämä niin kuin hoitaa, kompensoida. Tuulivoimateollisuus ei ota mitään vastuuta siitä, kuinka paljon he milloinkin antaa. Kuulostaa aika tutulta ylipäänsä politiikasta.